se rytmi on tällainen. Tuu Nemokaan vähän keskemmälle, että mahtuvat muut sieltä. Hyvää vittu menee. Nemo vähän keskemmälle. Hän on laulannossa. Näin. Ja istu. Istu. Hyvä. Okei, ja muistuvuoro. Käännetään sitä sisäjalkaa. No, hyvä. Noin, nyt yrität aina ajoissa poistaa vähän niitä laukkaapuja, jos se hevonen meinaa hidastaa, niin laukka jatkuu. Hyvä. Noin. Tosi hyvin pysyy kaikki siellä penkissä. Penkissä, kun miettii vaan sitä, että istun tehokkaasti alas satula. Istu. Noin. Nyt vähän toista, anna vähän pohjetta uudestaan, että se jatkaa laukka. Just näin. Hyvä. No niin, tuohan mussunkaan vielä. Sä tunnet siellä sen kuolaimen siellä ohjan toisessa päässä. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hyvä. Noin. Okei. No ja taas muistetaanpa se jalan paikka. Kantapää alhaalla. Nilkasta jo. No ja sitten Seppo ja Nemo. Ja laukka. Jep. No niin, hyvä. En mä sitä tiedä.